Ja sitten peräasiaan. Eli kyseessä tiedosta poiketen, kun joku kysyy, että 70 jammun perä. Ei ollut. Tämä on 50 nelarin perä. Ja onko näin, että 40, 50 ja 60 koneessa on tämä sama? Eli F40, 50, 60. Perämurikka siinä. Hän on saanut pikku pusun. Ja sitten tarkkaavaiset huomaa siellä hiukan potkuriakselissa pientä heittoa. Tähän ei tarvi heittokelloa, tän näkee ihan pulun silmällä tämän kiarouden. Mä näytän nyt pikaisesti, kuinka tämä avataan. Mä en pura tätä ihan kokonaan, koska vika on tuossa. Mä näytän nyt vaan, kuinka se aukeaa. Ja hän on siinä nyt kiinni näin, koska täällä on pikkusen klohmoa. Tää menee hitsarille, niin ei ole väliä, vaikka tulee ruuvipenkin jälkiä siihen evään. Se menee kuitenkin korjaukseen. Ja sitten siinä vaihdetaan tietenkin vesipumppu. Ja tarkistamme muuten, vaihdamme stefaa ja semmoista tämmöisessä yhteydessä ja tarkistamme laakerit. Siirrytään lähikuviin. Jaha, ja sitten luottoratsu käteen. Pultit auki. Noin. On sen verran siistikuntoinen perä, että ei tarvi ihan kauheita työkaluja. Otamme puupalikan. Sitten tuossa on jonkunnäköinen vasara. Ja se voi koittaa kääntää käsin, tuskin liikkuu, niin tuohon noin tämmöisellä puulla jollain, niin ihan tuonne juureen naputellaan. Näette, se lähtee kääntyyn. Ja varovasti, ettei tule mitään. Ja näissä on täällä tämmöiset kolot, että sitä voi sieltä vähän vedättää, vääntää jollain tuolta. Mutta tää on tällain mun mielestä helpompi, varsinkin tämmönen siisti perä purkaa, niin ei käy vahinkoja. Ja taas ihan tonne kitaan se, ja täältä varovasti. Naputellaan tällä lailla. Voi naputella vuoron perää tuoltakin. Sinne se sattuu vaan vähän huonommin. Menen tänne toiselle puolelle. Näin. Tänne se sattuu vaan paremmin tämä puu tämän perän muodon takia. Ihan kaikessa rauhassa, ja sitä voi sitten pyöritellä, hyöritellä. Näin se tulee sieltä. Näin. Tämä oli näin vaikea purkaa. Ja nythän se tarvitsisi saada sitten sieltä pois, tämä aksila. No tämähän on vähän nyt, tämä on kiero. Niin katsotaan, kuinka se saadaan. Otetaan toi perä tuosta pois. Tarkistetaan hampaat. Siis ei omia, vaan nämä perän hampaat. Ja sitten tuolta reiästä myös, katsotaan, kurkataan sinnekin. Siinä se on. Eli täällä on sisällä nyt ne parit laakerit tässä. Ja siinä on vaihteen siirrin kytkin ja stefat on tuolla. Tää on, ja tuo vaihteen siirtäjän tappi, se liikuttelee tuota. Mutta niin katsotaan lisää kohta. No niin, siellä näkyy nyt sitten panioratas, eteenpäin ratas ja jotain muuta. Mutteri. He pyörii siellä. Vetarista pystyakselista pyörittelee. Niin toi on kauhean matala tässä tämä panion pultti. Tuo. Aha, tää jammu tässä 17 vissiin. Joo, tässä on 17. Niin tämähän pitää nyt sitten, jos tämän purkaa nyt loppuun, niin tämä mutteri otetaan tästä auki. Tänne pistetään avain näin. Ja sitten täältä vetoakselilta, joko tuolta pooreilta omalla työkalullaan, tai järeillä putkipihreillä tai lukkopihreillä väännetään tästä akselista, tästä ohennetulta alueelta, ei näistä tiivistepinta-stefapinta-osista. Sieltä voi vääntää
tämän mutterin auki. Minä en nyt sitä tästä aukase, kun ei ole tarvetta. Se mutteri pyöritään pois ja vedetään akseli pois, niin sitten se purkautuu loppuun tämä perä. Nyt katsotaan se potkuriakselin irrotus loppuun ja tutkitaan, kuinka pino se on. Noin, se on nyt siinä vähän kiinni. Ja niin kuin näkyy, niin aika mutkalla on. Katsotaan, kuinka me saadaan se pois sieltä. Naputellaan varovasti, pistetään siihen vähän jotain väliin ja katsotaan, ettei se lennä tuonne lattialle. Tämän pitäisi tulla täältä ihan tulemalla, mutta voi olla, ettei tule. On niin vääntynyt, että joutuu tekemään vähän töitä, että sen saa pois sieltä. Katsotaan, kuinka meidän käy. Voi olla, että joudutaan vääntelemään sitä tuossa jo, että se tulee sieltä pois. Koitetaan. Ne yleensä sieltä saa tulee, mutta se voi olla piukassa. Vähän pyöritellään aina, niin se tulee sitten miten tulee, mutta pois. Noin, tuli se ja varpaille suoraan. Ai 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 ai. Ja mikrovuonistakin lensi toi karvatussu tosta pois. Noin, se siihen, siellä on vähän vettäkin ollut nyt sen takia, kun se on osuman saanut. Siirretään isompiin kuviin. Noin, vehkeet on nyt siinä. Siellä reijässä näkyy tuolla se yksi neulalaakeri, semmoinen putkimalli. Ja no, tule nyt siellä. No älä tule, ossia sitten. Ja tässä niin kuin näkyy, niin täällä on vähän ruskeeta, eli täällä on vähän ollut vettä välissä. Muutenhan siinä on pienet jäljet nyt. Katsotaan, saadaanko me se stepa pitää siinä. Jotain pieniä naarmuja. Tuliko tossa nyt, kun se kopisteltiin pois sieltä, vai tilataanko uusi? Tää on sen varmaan 150 tämmönen potkuriakseli. Tai jotain semmoista, en muista tarkkaan. Ja laakerithan löytyy näihin kyllä, ja stepat. Ihan samalla lailla, joka on katsonut sen Jammun 15 sen videon, niin ihan samalla lailla vaihtuu stepat näihin. Nää tulee täältä ihan kun ottaa. Potkin tietysti kameraakin taas tässä ohi mennessä. Iso meisseli, no ei ton isompaa nyt tullut käteen. Nämä tulee täältä kyllä. Noin. Ja näitähän nyt löytyy, jos ei muuta, niin mitoilla, niin ihan mistä vaan. Ja niitä on kaksia peräkkäin. Ja tässä on kasattu niin päin, että on molemmat huulet on ulospäin. Ja tää nyt tarvii tarkistaa noi molemmat laakerit ja pitäisikö se vähän, pitää se vähän ääntä. Elikkä se kopataan sieltä irti ja vaihdetaan ne laakerit. Elikkä tuolla on sen neula laakeri toi. Katsotaan, otetaan ne nyt irti siitä ja katsotaan. Ne laakeritkin. Noin, napataan toi ratas pois tuolta. Tuolta raudalla. Noin, se tulee se laakeri, kaikki tulee sieltä. Samalla kertaa, niin jaa, ei se pidä nyt enää ääntä. Sehän metkaa. Katsotaan niitä tuossa pöydällä. Ja tuolla näkyy sitten se toi neulalaakeri vielä. Siinä on pikkusen vettä ollut. Kyllä se vaihdetaan sekin. Otetaan vielä toi stefa tuosta.
Ja nämä stepat, nämä lähtee samalla lailla melkein näistä järjestään kaikista näistä peristä. En tiedä saanko tällä meisselillä sen tulee sieltä, sain. Nämä on helppo vaihtaa, kun se on akseli pois. Niin ne tulee sieltä ihan noin. Ja nyt kaivetaan vielä toi sieltä pois. Katsotaan siihen sopivan kokoinen hylsy. Emme käytä nyt taaskaan mitään ihmetyökaluja. Pitkä hylsy. 19. Mennäänkö 21 oikein? Joo, katos tulppa. 21 aika hyvä. Pistetään siihen jatko ja kopataan se sieltä pois. Tämän voi tehdä ihan tuossa pöytää vastenkin. Noin. Ja entä kova on meininki, niin on meillä on aina. Se on siinä. Siirretään tuonne pöydän pintaan. Katsotaan siellä lisää. Ja tarkkaavaiset huomaa, että immunen on vähän saanut siivottua pöytäänsä. Jee! Eli sillä lyötiin 21 hylsy ja hän menee sieltä just. Hän on juuri sopivan kokoinen. Ja kun takaisin pistää, niin sillä lailla hellävaroin voi lämmittää tämän ja sitten pistää tämän laakerin sinne. Ja hänessä ei ole sen paremmin kohtaa, se menee ihan kummin päin. Hänessä ei ole mitään. Sen voi laittaa täältä sitten sen uuden. Täällä ei ole mitään pykälää. Eli toi laakeri uusiksi. Ei, kyllä siellä on joku rötinä käy. Tuntuu ja kuuluukin. Toi laakeri kanssa uusiksi tosta. Ja jos ei hänessä lue mitään, ei näköjään lue. Katsotaan, se voi olla tuo toisella puolen. Se tarvii siitä nyt kopata pois. Sen saa sitten ulosvetäjällä tai kiilaamalla. Mä katon, mä pistän niistä kuvaukseen, mitä numeroita heihin löydän. Tää oli tämmönen nopea peränpurkuoperaatio. Elikkä ne samalla lailla nyt ne stepat melkein perä kuin perä, niin se pitää purkaa. OMC Johanssoni Evikka, niissä on tämä homma vähän eri lailla. Voin tuossa E-Tekin yhteydessä näyttää senkin perän, kuinka se menee. Mutta tällä ei mene jammu. Se on nyt siinä kappaleina. Eli osathan ovat täällä nyt sitten näin. Oho, kato, meni väärinpäin. Toihan on tuolla. Ja sitten toihan on tuolla. Ja sitten pari Stefania tossa. Noin. Ja toi on tuolla sileäpää tonne sisäänpäin. Näin. Ja tämähän on niin kuin tässä sitten tämä. Heidän kuoret on siinä. Se on semmonen setti. Se on nyt purettu. Enempää mä en sitä nyt pura. Jos tarvii vetoakseli irrottaa, niin sen näytin siinä. Eiköhän se teiltä onnistu. Ja tämmönen pikainen peränpurku. Ja tosiaan mä katon, josko toi oikeastaan, se on siinä rajoilla, että sen nyt vielä saa. Mutta siinä on pikkusen tommosia naarmuja. Niin voi olla, että otetaan siihen uusi. Katsotaan. Ja se sitten, kun mä saan sen hitsarilta, se on hitsattu, korjattu, niin kasataan se, niin näette nyt senkin. Tämmönen. Tämä oli perä, Yamahan F50 peräosa 1. Seuraavaan kertaan. Moro!